Ja kun yksi kenttälajifinaali saatiin päätökseen, niin jatketaan heti toisella hienolla. Jamaikan kokenut James Beckford, 32-vuotias kaveri, aloittaa sen, mitä jo varmasti Kalpistudiossa on ainakin kovasti odoteltu ja muutenkin ympäri Suomen niemen. Ja mikäpä sen mukavampaa, kun yli 8-metrisellä pannaan pituushyppykilpailu käyntiin. Tässä on kova kaveri myös kolmiloikassa, on hypännyt 17.92. Viime vuodet painopiste on kuitenkin ollut pituushypyssä. Voipi olla, että jo paljon kokeneet jalat eivät enää kolmiloikkaa oikein kestä, mutta pituutta ne kestävät komeasti 8.09. Ja 0 tuulissa lähtee pituushyppykilpailu käyntiin, 0,3 oli Beckfordin hypyssä. Hyvä vastaus siihen, mitä etukäteen pohdin. Pituushyppypaikalla mielenkiinto nousee. Siellä on Etelä-Afrikan Moko Eena hypännyt 7.98. Hän on kilpailussa kakkosena ja sitten kolmantena on Senegalin Kaba Badji. Kun hyppyvuoroon tulee Dwight Phillips. Kaksinkertainen maailmanmestari, olympiavoittaja, Yhdysvaltain mestaruuskilpailujen ykkönen. Ja varmasti Phillips tietää, että nyt olisi iskun paikka. 8.31 kauden tilastotulos oikeuttaa 5. tilaan. Mies, jolla on huikea nopeus, mutta millä tavalla lähtee hyppy ensimmäisellä kierroksella liikkeelle? Noin! Sieltä tulee potku, johon tulee kova tanssi päälle, koska siellä mennään ykköspaikalle. James Beckfordin 8.09 ensimmäisenä hyppääjänä ja nyt tulee sitten kaksinkertaisen mestarin näytettä. Siellä on tuttuun tapaan Carl Lewis katsomossa seuraamassa tilannetta. Merkki asetellaan tarkasti oikeaan paikkaan ja sitten vain hetken hengähdetään ja nähdään mihin mittoihin Phillips venyttää. Pitkä komea loikka sieltä tulee. Käytännössä 0 tuulissa mennään pituushyppypaikalla. Phillips kävi myöskin Lahdessa kilpailemassa. Se oli oikeastaan sellaista sisäänajokilpailua hänellä, kun tämä kausi ei ole ollut ihan kaikilta osin kunnossaan, mutta sen sijaan tämä homma hoituu hyvin ja kun siihen lisätään 8.30, niin tässä vaiheessa pituushyppykilpailun ylivoimainen ykköspaikka Phillipsillä. Pituuden toinen hyppykierros. Beckford jatkoi vahvasti, hyppäsi 8.03, mutta vain hän ja Dwight Phillips toistaiseksi päässeet 8 metrin päälle. Tässä kokenut ukrainalainen Aleksei Lukashevich, aikanaan Euroopan mestari, 30 kaveri, tulee nyt räväkästi ja tavoittelee jo sinne aika lähelle Dwight Phillipsin mittoja. Hän on hypännyt tällä kaudella 8.11 ja saattaa olla, että tekee nyt MM-finaalissa kauden parhaansa. Korkealle nousee hänkin. Ja kohtuullisen hyvin osuu lankulle, 10 senttiä vajaat sellainen jää matkaa. Näin ukrainalainen 8.17, eli jokohan tästä pikkuhiljaa pituushyppykilpailu käynnistyisi. Irving Saladinohan astui avaushyppynsä. Ja hän on seuraavana hyppyvuorossa. Irving Saladino, Panama. Mies, jota on pidetty ehdottomasti yhtenä suurena voittajasuosikkina. Tilastotulos 8.53. Tilasto 2. Ja pitkä on potku häneltäkin. Aivan sinne Dwight Phillipsin kärkiviivalle. Saladino, joka on tällä kaudella kilpailut 7 kertaa, voittanut kaikki 7 kilpailuaan. Hallimaailmanmestaruuskilpailuissa vuosi sitten kävi kovan kamppailun Ignatius Gaisahin kanssa, hävisi sen ja oli 2, mutta on tällä kaudella ollut vakuuttavassa vireessä. Ja nyt haastaa sitten ykköspaikalla olevan Dwight Phillipsin. Phillipsin johtotulos 8.30. Saladino hyppää saman tuloksen 8.30. Tällä hetkellä he jakavat ykköspaikan sen vuoksi, että Phillipsillä ei ole vielä toisen kierroksen tulosta lainkaan. Ja sekä Saladino että Phillips ovat usein aika askelmerkkiherkkiä tyyppiä. Tulee paljon yliastuttuja hyppyjä, nyt molemmilla kunnon tulos jo pohjalla. Italian Andrew Howe, viime kesän Euroopan mestari. Ja hänellä ensimmäiseltä kierrokselta ei tulosta. Nyt tulee tulos ja tulee ihan kelpo tulos hänellekin, päälle 8 metrin hyppy. Siellä on se tilanne siis, että Dwight Phillips Yhdysvallat ja Irving Saladino Panama jakavat ykköspaikan tuloksella 8.30.
Aleksei Lukashevich, Ukraina 3.8.17. Italialainen oli 3 vuotta sitten juniorien maailmanmestaruuskilpailuissa sekä pituuden voittaja että myöskin 200 metrin ykkönen. Ja nyt sieltä tulee sen oloinen potku, että muutkin ovat tyytyväisiä. 8.13 kilpailussa 4. Nyt alkavat toisella kierroksella jo tulokset parantua, kun askelmerkit napsuvat kohdalleen. Pituuspaikalla on Kababaji. 7.90 oli hänen avaushyppynsä ja tässä tulee sitten toinen. Pituuskilpailu käynnistyi aika rauhallisesti, mutta nyt ollaan jo ihan hyvässä vauhdissa, koska senegalilainenkin venyttää aivan 8 metrin pintaan, jos ei ylikin. (8.01) ja 6. ohittaa Mokoenan 6 miestä yli 8 metriä. Ja Dwight Phillipsillä tilanne se, että nyt jos hän saa onnistuneen hyppyn, niin sillä hän ottaa ainakin hetkeksi ykköspaikan itselleen, koska Irving Saladinolla ei ole kuin yksi tulossa ottava 8.30, mutta voisihan Phillips pistää pöytään vaikkapa vähän kovemmankin tuloksen. Pitkä venytys jää kuitenkin alle sen ja samaten punainen lippu nousee. Tilanne säilyy samanlaisena. Phillips ja Saladino jakavat ykköspaikan. Hypätään toista hyppykierrosta. Irving Saladino Panama on pituushyppy paikalla. 8.30 on hänen tuloksensa niin kuin Dwight Phillipsilläkin. Ja nyt tulee ykköstulos. Nyt tulee sellainen paukku, jos sieltä valkoinen lippu nousee, että hymy alkaa karehtia Panaman miehen huulilla ja Phillips luo siellä henkeä vierellä ja seurailee, että minkälainen tulos sieltä mahtaa tulla. 8.53 tämän kauden maailman kakkosmies, joka on kilpaillut vahvalla otteella tällä kaudella. Hän ei ole voittoa luovuttanut kilpailuissa muille samalla tavalla niin kuin nytkin. Sitä on jälleen tätä amatöörin arviota, kun se vauhti on sellainen hiipivä, mutta lento on tehokas, ponnistus on tehokas. 8.46 Irving Saladino ja kilpailun ykköspaikalle. Se oli kovan luokan temppu, se 3. kierros meneillään pituuden finaalissa. Lanti upeasti nousevassa liikkeessä, kun kaveri tulee lankulle ja todella korkealle nousee. Godfrey Mogoena on vasta 7. tuloksella 7.98. Sen hän hyppäsi ensimmäisellä kierroksella. Eväät ovat hänelläkin kyllä olemassa hurjaan hyppyyn. Hän on hypännyt 8.34 tällä kaudella. Kauden tilasto 4. On siinä mielessä tietysti monipuolinen kaveri, että vielä 3 vuotta sitten kun osallistui juniorien maailmanmestaruuskilpailuihin, niin oli pituudessa 2, mutta voitti kolmiloikan. 2 vuotta sitten Helsingissä myös loppukilpailussa mukana silloin 7. Ja 7. paikalla, eli tietysti nyt pitäisi vielä saada kunnon loikkaa aikaan, jotta varmasti pääsi 3. viimeiselle kierrokselle ja nyt tulee hyvä hyppy. Muistetaan nyt se, että Saladinon kärkiloikka on peräti 8.46 ja kakkospaikalla oleva Dwight Phillips on hypännyt 8.30. 3. on Aleksei Lukashevich, Ukraina 8.17 ja nyt aletaan olla kyllä niissä mitoissa, että Mokoena loikkaa tällä 3. kierroksen hypyllään sinne kärkikolmikkoon. 7.98, 7.86 siinä hänen sarjansa ja edelleen nollatuulissa mennään ja niin kuin näkyy, niin siellä Härkönen, joka sai eilen tuulettaa korkeuden finaalissa oikein urakalla, saa tuulettaa nytkin, koska Mokoena 3. tuloksella 8.19. Tilanne muuttuu. Nyt on 2 muutosta tapahtunut jo 3. hyppykierroksen alkajaisiksi. Arvaatte varmaan, että Otso Mokoena kuuluu Jukka Härkösen talliin. Olisiko toinen MM-mitali tulossa? James Beckford ja pituushypyn finaalikierrokset ovat käynnissä ja Beckford tällä sinne aivan
aivan sen kolmannen paikan tuntumaan. 8.09 on tähän mennessä Beckfordin paras hyppy. Hän on hypännyt sarjan, joka on tasainen 8.09, 8.03, 8 metriä ja käytännössä kaikki nolla tuulissa. Ja nyt tulee jälleen sellainen hyppy, joka on hänen sarjassaan tätä samaa tasoa. Kärjessä siis Saladino 8.46, sitten on Dwight Phillips 8.30 ja Beckford hyppää 8.17 ja hän on kilpailussa neljäntenä. Andrew Howe putosi Beckfordin hypyn myötä pykälän alaspäin. Hän on nyt kuudentena. Saapa nähdä, menivätkö äidin ohjeet perille, niitähän pitäisi kuunnella. Ja jotenkin tuntuu, että tällä miehellä olisi vielä kortteja varastossa, jos hyppy osuu kohdilleen. Katsotaan. Aika lailla hyvin osuu hyppy kohdilleen, mutta parannusta ei tullut. Katsotaan vielä tuossa. Ja ei ihan sentään hyvin. Tossu kärki taisi vaan hiukan sinne lankulle osua, juuri näin. Eli 20 senttiä jäi tuossa suhteessa petrattavaa, joten tulos olisi ollut aivan toisenlainen, jos olisi päässyt kovalta pomppaamaan. Ja Rene-äiti on kaikkea muuta kuin tyytyväinen. Ja siitä huolimatta 8.12, joten kyllä tällä miehellä on aivan oikein arvioit myöskin selvästi vielä rahkeissa varaa parempaan. Kyllä, merkki kohdalleen ja olisi ollut 8.30 hyppy. 2 yritystä jäljellä. Mutta askelmerkki on oleellinen osa pituushyppy. Yllätys, yllätys. Ja sieltä tulee sitten James Beckford seuraavana vuoroon. Ja Beckford on nakuttanut kyllä tasaisesti aivan sinne kolmossiaan tuntumaan. Hänellä on kyllä hieno tasainen sarja. 8.09, 8.03, 8 metriä, 8.17. Ja tällä viidennelläkin kierroksella hän hyppää 8.17. Beckford on kyllä, jos tässä jaetaan jonkunnäköistä mitalia siitä, kuka tekee tasaista hyvää sarjaa, niin Beckfordilla on kaikki hypyt 8 metriä tai sen päälle, mutta sillä ei tällä hetkellä irtoa kuin se 4. paikka. Ja se paras tulos siis 8.17 on nyt varmuuden vuoksi lyöty 2 kertaan. Ja se 3. paikka, se on tällä hetkellä tuloksella 8.19 Godfrey Mogoenalla. Andrew Howe voisi ottaa mallia James Beckfordin askelmerkin osumisesta kohdalle. Jos italialainen nyt tuossa onnistuu, niin tiedä vaikka kuinka pitkä potku. Ja nyt se sitten tulee, se kolmossijaan oikeuttava potku. Ainakin hyvin lähellä. Katsotaan. Äiti pitää ainakin kovaa elämää katsomon puolella. 8.19 on se, mihin verrataan ja hyvin lähelle menee. Ja nyt osuu jo huomattavasti paremmin. Vieläkin on hiukan varaa. Ehkä sitten viimeisellä hyppykierroksella Howe lentää 8.20 ja menee sentillä kolmanneksi. Godfrey Mogoena ja 5. hyppykierros Mogoenalla sarjassaan 7.98, 7.86, 8.19 ja 8.18. Ja hänellä on tietysti eväät myöskin sinne mitaleille. Noin! Pompataan jälleen ja taas siellä pölähtää se keltainen viiva, joka näkyy tietysti vain teille siellä kuvaruuduissa. Ja mies on itse tyytymätön, koska tämä on ihan nyt pelkkää senttipeliä. Andrew Howe Italia 8.20 tuloksellaan hänen edellään kolmantena. Kovat panokset jäävät viimeisellekin kierrokselle vielä. Mogoena, joka tällä kaudella on pomppinut sen 8.34. Ja kyllä hänelläkin sellaista työtä siellä on, että tasaisuudesta voidaan 3 viimeisen hypyn osalta puhua. Ne ovat olleet 4 sentin sisällä. 8.15 tällä kierroksella, mutta sijoitus säilyy edelleen 4. Hän on sentin päässä Andrew Howesta. Pituushypyn loppukilpailu on edennyt niin pitkälle, että 5. kierrokselta 2 hyppääjää. Jäljellä heistä ensin Yhdysvaltain Dwight Phillips. 8.30 ja 8.02 ovat hänen sarjansa onnistuneet ponkaista, mutta tämä on
kengän mitan yliastuttu hyppy. Kyllä Phillips on jollakin tavalla paketissa nyt saanut sellaiseen kuntoon, että hänestä ei taida Saladinolle olla tässä vastusta. Sen verran hypyissä on ollut kaiken näköistä epävireisyyttä ja nyt tietysti tämä kaiken kruununa puoli askeleen mittaa yliastuttu hyppy. Phillips tuloksella 8.30 kuitenkin kilpailun kakkonen, mutta tuntuu tällä hetkellä siltä, että 8.46 on pitkä matka. Ja kun tuo vaha jää tuohon kohti tossun alle, niin siinä on jopa vaara vähän, että tossu luistaa. Panama ei ole koskaan voittanut maailmanmestaruuskisoissa mitalia tai panamalaisurheilija. Tänään voittaa ja värikin alkaa kyllä varmistua. Irving Saladino, ja sekin on selvästi yliastuttu. Hän tosin jo sen heti ponnistuksen jälkeen huomaa ja ehtii siihen vielä reagoidakin. Mutta se ei muuta muuksi sitä, että 8.46 säilyvät jo tehtynä. 3 yliastuttua hyppyä kuitenkin sarjaan. Ja nyt lähtee sitten viimeinen hyppykierros käyntiin ja niin kuin tässä tuli jo todettua, niin Ahmed Faiz bin Marzouk on kärsinyt jalkavammasta. Seuraavana tulee hyppyvuoroon Senegalin Diska Babaji. 8.01 hänen tuloksensa. Hänen edellään Aleksei Lukashevits on hypännyt parhaillaan 8.17, eli matkaa on kovasti, jos aikoo parantaa sijoitusta, mutta vielähän se on mahdollista. Tai ponnistus lähtee aika kaukaa ja se tietää sitä, että silloin ei lisäsenttejä senegalilaisille tule, mutta joka tapauksessa huomionarvoista on se, että on ollut MM-kisojen loppukilpailussa ja selvinnyt 8 parhaan joukkoon ja sijoitus on hänellä 7. Diska Babaji Senegal 7. sijatuloksella 8.01. Ja siellä on käytännössä melkein koko ajan muutamaa poikkeusta lukuun ottamatta ollut aika nolla tuulet pituushyppy paikalla. Viimeinen hyppy kantaa 7.64. Ja tässä vaiheessa sijoitukset sitten eivät tietenkään enää näiden kavereiden osalta muuksi muutu. 6 suoritusta jäljellä pituushypyn maailmanmestaruuskisojen finaalissa. James Beckford, Yhdysvallat vuoroon, ja nyt siellä on hämmennystä. Beckford oli hiukan liian hätäinen, nimittäin Lukashevitsin tässä kohtaa pitäisi hypätä. Lukashevits viimeinen yritys. Hän on 6. Nyt tulee hyvän näköinen potku ja tarkasti katsotaan ja valkoista nostetaan ukrainalaisille. Siinä oli jo pientä hämmennystä. James Beckford oli niin innokas, että hän oli mennyt tuonne paikalle ennen ukrainalaista ja se on siinä hyvin lähellä nyt 3. sijaa, jota pitää Italian Hou 8.20 tuloksella. Kuten Antsa kertoi aikaisemmin, tämä mies on kerran pudonnut arvokisan mitaleilta viimeisellä hyppykierroksella. Korjaako hän nyt tuon virheen? Tuon paremmin ei voi ponnistus osua kohdalleen. Mies lentää pitkälle, lentää hyvin lähelle ennätystä, joka on 8.27. 8.25 ja kolmanneksi. Nyt ollaan samoissa lukemissa kuin 2 vuotta sitten Helsingissä. Ja lähtee todella alhaalta lankulta tulemaan kova voimaponnistaja. Ja sitten pääsee James Beckford vauhtiin, joka siellä yritti jo aikaisemmin ponnistaa ja pitkään tempaisee hänkin, mutta punainen lippu nousee. Ja niinpä Beckfordin sarja saa viimeiseen rastiin kaikkein tärkeimpään vaiheeseen sen ruksimerkinnän 8.17 2 kertaan. Ja Beckford on kisassa 6. Hänen sarjansa on hieno, koska kaikki hypyt olivat 8 metriä tai enemmän, mitkä hyväksyttiin, mutta palkintona tasaisessa kilpailussa tässä 3.–6. kuutospaikka. Sitten Mokoena, joka on pudonnut mitaleiden ulkopuolelle, on 5. mutta kaikki on vielä omissa jaloissa. Tämän viimeisen hypyn myötä mies katsoo tarkkaan. Hän on hypännyt 8.19, 8.18, 8.15. Nyt 8.25 tarvitaan mitaliin. Ja kyllä tuo miehen olemus kertoo siitä, että ei ehkä sittenkään niin pitkälle, vaikka hän käy valtavan korkealla. Siinä menisi kyllä tuollaisen henkilöauton yli aika kevyesti. Sen verran hurjasti hän nousee. Näin pitkäjalkainen hyppääjä.
tietysti, mutta paljonko päälle? 19. Toistamiseen 19 ja hän on pituusfinaalin 5. Jännitys tiivistyy. Italian Andrew Howe, joka putosi Lukashevitsin 8.25 takia 4. ja hänen viimeinen hyppynsä. Löytyykö italialaiselta vielä paukkuja yllättää? Noin! Ja se on pitkä loikka, se on niin pitkä loikka. Se on niin pitkä loikka, että nythän tässä puhutaan Houn osalta jopa uudesta ennätyksestä. Sieltä tulee nimittäin hirmuinen paukku Italian Andrew Howelta viimeisellä kierroksella. Viime vuoden Euroopan mestari huutaa siellä katsomoon sen näköisen, että joko nyt uskot ja siellä itketään jo täyttä päätä, koska nyt tulee sellainen laaki tauluun, että Andrew Howe haastaa siinä kärkiporukan. Katsotaan vielä uudelleen, mikä loikka sieltä tulee. Valtava hyppy viimeisellä kierroksella ja Italian Andrew Howe hyppää 8.47. Hyppää uuden Italian ennätyksen, menee kilpailun ykköseksi ja nyt on draamaa pituushyppypaikalla. Eväät löytyivät sieltä ja siellä taitaa olla niin, että nyt on valmentaja äiti. Oli jo siellä puolittain pyörtymisen partaalla. Tilanne muuttuu sentillä ohi Irving Saladinon. Unkari voitettiin 2 sentillä, voitetaanko pituus sentillä? Ja mitä tekee Dwight Phillips? Hänen suuntaansa on ollut alaspäin, mutta sieltäkin voi vielä nousta ylös. Hän on hallitseva mestari, joka ei varmasti luovu kruunustaan helpolla, mutta luopuu kuitenkin. Kaukaa taisi tulla ponnistus. Mitalin saa Phillips tälläkin kertaa ja Ukrainan Lukashevitsille muuten kävi samalla lailla kuin kerran aikaisemminkin. Viimeisellä kierroksella mitali vietiin käsistä. Phillips lähtee lankun takaa hyppy, mutta kyllä tuosta Houn tekemisestä koko kilpailujen ajan näki, että siellä olisi varastossa, jos vaan kohdalle osui ja nyt osui kohdalle. Phillipsin ongelma oli se, että hän ei saanut oikein ensimmäistä pois lukien, niin askelmerkkiä kohdalleen. 5 yliastuttu, nyt 6. kierroksella 30 senttiä lankun takaa ja silti 8.22. Sielläkin sitä paukkua oli. Oli jerkkua kyllä riittävästi, mutta ei vaan osunut kohdalleen ja sitten ratkeaa pituusfinaali. Sitten ratkeaa pituusfinaali, koska Irving Saladino, tässäkin tietysti historia vähän toistaa itseään, koska halli maailmanmestaruuskilpailuissa vuosi sitten hän hävi Ignatius Kaisahille. Ja nyt on maailmanmestaruus ulkoradoilla 8.46 3. kierrokselta. Sillä hän johti kilpailua ennen Andrew Howelta, joka hyppäsi 8.47. Ja Panaman mies tietysti pistää kaikki myöskin nyt peliin ja hakee sieltä sitä viimeistä viritystä. Hänellä siihen varmasti eväitä on. 8.53 on tämän kauden tulos, 8.56 on ennätys ja Andrew Howe, viime vuoden Euroopan mestari, juniorien kaksinkertainen maailmanmestari 3 vuoden takaa, on tehnyt hurjan tempun, kun hän on viimeisellä kierroksella mennyt sentillä ohi Saladinon ja käy lohduttamassa Lukashevitsia siinä, että voi sentään, että taas kävi samalla tavalla kuin kävi olympiatasollakin, että viimeisellä kierroksella sinut pudotettiin pois. Kyllä tässä nyt tarjotaan taas sillä kuuluisalla koko rahalla jännitystä. Pituushyppy ratkeaa niin kuin sen oikeastaan pitääkin ratketa, viimeiseen hyppyyn. Dwight Phillips, Yhdysvallat, kaksinkertainen maailmanmestari, ottaa hopeaa. Olympiavoitto on hänellä myöskin taskussa. Ottaa tietysti pronssia eikä hopeaa. Ja sitten Irving Saladino ja Andrew Howe ratkaisevat nyt sen, kumpi näistä 2 on mestari. Siellä ne viivat ovat paikoillaan, sentti on väliä. Ja sehän se tietysti kruunaisi sen, että Saladino hyppäisi saman tuloksen, jolloin tässä päästäisiin tietysti vertailemaankin vielä, mutta parempi se on hypätä sitten vähän enemmän, ettei tarvitse senttipeliä mittailla. Nyt se sitten lähtee Saladino 8.30 ja 8.46 ovat sarjan hyväksynyt hypyt ja tässä ratkeaa pituuden maailmanmestaruus. Irving Saladino Panamaa ja viimeinen loikka. Ja nyt näytetään, että siellä on Panama
Panama sydämessä miehellä, kun Saladino tinttaa viimeisellä hypyllä armottoman pitkän hypyn. 8.47 on Andrew Hone mitattu kärkihyppyyn ja nyt se on pakko uskoa, että kyllä tämä kuva kertoo sen, että niin se vain on. Irving Saladino ottaa uransa ensimmäisen arvokisavoiton ja minkälaisessa kilpailussa! Minkälaisessa kilpailussa! 8.57 viimeisen kierroksen loikka. Se on sentin parempi kuin hänen ennätyksensä, mutta olihan kilpailu! Olihan kilpailu! Ja Saladino kävivät loppuun saakka armottoman kovan taistelun ja se päättyy sitten siihen uskomattomaan juttuun 8.57 viimeisellä hypyllä. Se on myöskin maanosan ennätys. Irving Saladino Panama on pituushypyn valtias. 8.57 viimeisen kierroksen hypyllä. Ja tuntui niin kuin Saladino olisi ollut avistuksen unessa, kun hänellä oli selkeä johto. Ja kun Howe laittoi hänet selkäseinää vasten, niin löytyi vielä viimeinen puristus, joka tarvittiin voittoon. Ja hypyssä kaikki oli kohdalla. Olipahan tätä ikuista kliseetä, kun tässä vähän heittelen, olipahan yksi kaikkien aikojen pituuskilpailuita, mitä on itse päässyt seuraamaan paikan päällä. Korkeatasoinen, hieno, jännittävä kilpailu, jossa Irving Saladino Panama on tällä ykkönen. Hänen tuloksensa viimeiseltä kierrokselta 8.57. Siinä tuulettelee pituuden maailmanmestari Irving Saladino kilpailun, joka jää jälleen historian kirjoihin, kun sitä sitten aikanaan kertaillaan, mitä tapahtui Osakan maailmanmestaruuskilpailujen viimeisellä kierroksella, niin jokainen voi plärätä sieltä papereita sitten ja muistella, että mitä siellä tapahtui. Tässä ovat tulokset. Irving Saladino maailmanmestari, kotimaa Panama 8.57 uudella maanosan ennätyksellä. Andrew Howe, Italia, viimeisen kierroksen 8.47. Italian ennätys riitti hopea pallille. Dwight Phillips, kaksinkertainen maailmanmestari ja olympiavoittaja, ei tällä kertaa pystynyt sitten tätä hurjaa kaksikkoa lopulta haastamaan, vaan hänen hyppysä 8.30 riittää pronssipallille. Ja pituuden finaalissa muutenkin niin 7 miestä hyppäsi päälle 8 metriä.